No niin, syksy on saavuttanut sateisen Helsingin ja pimeys on laskeutunut. Kaiken tämän synkkyyden keskelle valoa kuitenkin tuo se tosi seikka, että tämä edessämme näkyvä nuori herra, hänet nähdään pian Imatralla oman kotiyleisön edessä toisessa ammattilaisottelussa. Pidemmittä puheitta Miro Honkanen, tervetuloa haastatteluun. Tosi kiva, että saatiin sulta vielä statementtia tässä ennen tulevaa matsia, joka on tuossa reilun 2 viikon päästä. Kiitos paljon. Mikä fiilis nyt, kun matsi on? No se on se reilu 2,5 viikkoa, kun siihen 2,5 viikkoa, joo. Tosi hyvä. Kaikki mennyt tähän mennessä jees, valmistautuminen. Ei ole kyllä ollut mitään moitteita oikeastaan. Se kuulostaa tosi hyvältä. Se lupaa hyvää, koska usein tässä lajissa kuitenkin niin on jotain kolhua tai sitten saattaa olla jotain flunssaa, mitä ikinä. Niin. Mutta sulla on kaikki hyvin nyt siihen. Nyt on mennyt tosi hyvin kyllä kaikki. Se lupaa hyvää. Sulla on viime toukokuussa oli ensimmäinen ammattilaismatsi. Saatiin niinku siitä pölyt pois niin sanotusti kyllä. Hamarassa. Miltä tuntui mennä ammattilaisena ekaa kertaa äkkiä? Jännitti ihan pirusti. Ei ole varmaan ikinä nyt niin paljon silleen, että se oli kuitenkin vähän niin kuin kaikki lähtee alusta kuitenkin. Vaikka on pitkää amatööriuraa, mutta kaikki lähtee kuitenkin loppujen lopuksi alusta. Hmm. Niin kyllä se jännitti ja sitten pelotti, että miten ne viimein tiedät, kestääkö minun kunto, mutta hyvinhän se kesti. Kyllä. Mikä siinä erityisesti pelotti? Osaatko jäsenillä vai oliko se nimenomaan vaan sieltä kun ensimmäistä kertaa? Se oli varmaan se ensimmäinen matsi. Se sekä eka kertaa otan niin virallisesti sen 3x5, niin minun mennetti ehkä eniten se kunto. Kestääks mie sen niin? Mut sehän kesti hyvin, koska kesti hyvin, ois voinut. Sitä humpattiin pidemmänkin aikaa sitä matsia. No mut miten kuinka tärkeet sä nyt jälkikäteen, jos reflektoidaan, niin sä sait ne täydet erät siinä. Kuinka tärkeä se on, että sä saat heti tavallaan testattua just sen, että kestääkö se kondissa? Alkuun minun totta kai harmitti se, että minä en pystynyt keskeyttämään sitä matsia. Hmm. Mut sitten kun se meni päivä pari, sit me kävin miettimään, että ehkä kuitenkin jatkoa ajatellen niin paljon parempi juttu, että se meni täyteen aikaan. Nyt me tiedän, miltä se tuntuu. Kyllä. Sai kaikki täydet minuutit ja miltä ne täydet 15 minuuttia tuntui kondiksen puolesta? Hito hyvät. Okei. Okay. Ei, totta kai nyt vähän käsissä painaa, mutta kellä nyt ei painaisi. Just näin. Tota, niin mennään asteen verran taaksepäin historiaa. Mä sovittiin tuossa ennen haastattelua, että on ok, niin kerro vähän, että mistä Miro Honkanen tulee? Miro Honkanen tulee Imatralta, Vuoksniskalta, perusperheestä, koulut käyty toiseen asteeseen asti ja vähän töitäkin käynyt tekemässä välillä. Ja mikä on jo miehen kamppailema? Iskähän se minut sinne laittoi. Silloin kun me yläasteelle astuin, me oli tosi ujo. Joo. Todella ujo ja arka poika. Sitten kyllä se, ehkä se, ei kukaan ajattelut, että minusta tulee mitään ottilia. Kaikki vain silleen, että se vähän miehistyisi edes. Mm. Oli tosi ujo. Mutta kuinka sitten kävikään? No sitten kävikin. Heti ekassa treenissä, kun siellä oltiin, niin me sanoi Iskelle, että pääseeköhän matsaamaan joskus. Sitten kyllähän sitä näköjään pääsee. No sä oot todellakin päässyt matsaamaan. Sulla on, sä oot itse kohta luetella, mutta sulla on valtava määrä saavutuksia. Sulla on kansainvälisesti menestystä jonkin verran. Sulla on Suomesta, sä oot putsannut eri Suomen mestaruuksia eri lajeja. Kerro vähän, mitkä nostat itse niin kirkkaimmiksi saavutuksiksi amatööriuralta. No varmaankahan se kirkkaana se 2019 MM-pronssi. Sitten on lukkopaine, se varmaan Pohjoismaiden mestaruus. Ja sitten no, Suomessa niin Suomen mestaruudet tietenkin. Niitä on vähän muutama kertynyt. Kyllä. Vapaa-ottelussa ja pressijutsussa ja lukkopainissa. Ja sitten sä sen lisäksi sä oot käynyt nyrkkeilemässä. Nyrkkeily ja potkunyrkkeily. Kyllä. Joo. Aika monipuolinen tausta. Se on. Minkä verran sulla on kertynyt, jos heität tolleen hihasta, niin kamppailumatseja, kilpailullisia matseja? Sanotaan nyt vaikka vaparissa ja lukkopainissa ja potkunyrkkeilyssä. Nyt on paha. Niitä on satoja sitten. Kuitenkin vaparissa on varmaan se 50, lukkopainissa on varmaan 150 tai 200 ja prassissa joku 100 varmaan ainakin. Ja kyllä. Aika vahva pohja lähtee ammattilaiseksi. Minuutta ei oltu siellä. Just näin. Tuntuuko siltä, että tulee vielä uusia juttuja tavallaan vastaan kilpailutilanteessa vai onko sulla jo semmoinen niin kuin vahva luotto, että sä meet, niin kuin, että tää on nähty ennenkin, nyt mä toimin näin? Siis tietyllä tapaa totta kai se rutinoituu, mutta joka kerta se kisatilanne on kisatilanne ja siihen, että joka kerta se jännittää ihan yhtä paljon, että on se sitten karkkipainit tai melkein aina se jännittää ihan yhtä paljon. Vaikka sitä itselle ajattelee, että ei, että oltu MM-kisoissa muissa, mutta aina se on. Mikä siinä jännittää? Mie en edes ole ihan varma. Mie on ehkä se pahin, että mie en suoriudu. Eli pään sisällä se, ihan se, että ei se aina se, että voittaako vähän häviäksi, vaan se, että se et suoriudu, että siellä vaan niinku oot siellä. Että se ei
mistä lajista sä nautit eniten? Okei, vapari on toki sun päälaji, mutta onko vapari myös se, mistä saat eniten kiksejä? Siitä mä saan eniten kiksejä ehdottomasti. Miksi? Joo. Siinä on kaikki. Siinä on lukkopaini, nyrkkeily, potkut. Ja se on ollut aina se päälaji. Mm. Kyllä. Helppo ymmärtää näin niin vapaa-ottelun suhteen. Ymmärrän kyllä tasan, mitä tarkoitat. No, nyt on käyty vähän taustoja, on käyty merittejä. Kuitenkin tosiasia on se, että 2,5 viikon päästä Karelia Fightissa, oma kotiyleisö siellä. Okei, Hamarankin aina tyypillisesti imatralaistaa sinne. Tulee isot bussilastit teidän faneja, missä ikinä ottelettekin, mikä on tosi hieno juttu. Mutta nyt on tupa täynnä omia ihmisiä. Minkälaiset odotukset sulla on otteluun? No totta kai se jännittää aina vähän enemmän, kun on pelkkiä tuttuja lähestulkoon. Mutta on se ihan järkyttävä iso niin kuin supervoima siinä tilanteessa. Yleisö kannustaa ihan eri tavalla. Sitten tunnet kaikki, niin sulla on se näyttämisen halu samalla. Mä allekirjoitan täysin, koska mekin ollaan Imatralla oltu nyt tässä viimeiset pari vuotta ihan ja molemmissa karelioissa, niin se on se yleisön mylvintä on oikeasti korvia huumaavaa. Et se on poikkeuksellista mun mielestä. Se on mun mielestä hienoa niin kuin Imatralla se, että aina kun ollaan Turussa asti tai missä vaan, niin se bussi lähtee, niin se on täynnä ja ne pitää sitä ääntä. Kyllä. Sulle tulee vastaan Bohdan Olinik-niminen ottelija. Puhuttiin tuossa vähän ennen kuin aloitettiin haastasta, että sä et hirveän paljon tiedä, mutta mitä sä tiedät? Minkälainen kaveri sieltä on tulossa? 1-0 pro-rekordi kanssa. Tykkää ottaa, viihtyy kans pystys ja matos ihan, mutta ehkä enemmän kans mattotyyppi niin kuin miekii. Vähän villikortti, mutta... Millä eväillä? Pystykää miulle, mutta jos mennään mattoon, niin mennään miu aloitteesta mielellään. Ja lähtökohtaisesti kyllä me nyt pystyssä ollaan. Ja... Kyllä. Haluatko ottaa kantaa, että millä esimerkiksi voitto tulee? No sanotaan, että ei se nyt täyteen aikaa mene. Sen me nyt tulee lopetus. Joku kikka löytyy sieltä pankista aina. Kyllä. No niitä on nähty aika paljon amatööriuran varrella, jos jonkinnäköistä jujutsukepposta muun muassa. Sama juttu jatkuu. Mites nyt niille, jotka vaikka nyt ekaa kertaa näkee sinut nyt tämän videon tai jonkun Instagram-postauksen takia, niin minkälainen ottelija sä oot? Miten sä itse luonnehtisit? Hyvin monipuolinen. Omasta mielestä ihan viihdyttäväkin, varsinkin mattopuolelle, että lopetus hakuustu koko ajan. Kyllä. Joskus on nähty aika värikkäitä otteluilmeitä sulta, esimerkiksi hiusten muodossa. Onko nyt luvassa jotain spessua? Kyllä sitä jotain löytyy, mutta nyt ei enää lähdetä värjäilemään. Nyt pidetään ihan tää omaa väri mielellään. Selvä juttu. Mun letit tulee. Oh, no niin, hyvä. Tuttua tavaraa. Jotain kisaparta nyt tullut takaisin. Ei ole playoff-parta. Kaikki haluaisi tätä pois, mutta... All right. Viimeiset, haluatko lähettää tämän terveisiä kotijoukoille, faneille, kenelle ikinä maailmankaikkeudessa? Totta kai. Ekana kaikki Karelia Fightia, Imatra, lähiseutu, pidemmältäkin. Karelia Fight on Suomen hienoin tapahtuma, kaikki sinne mielellään. Ja sitten totta kai kiitokset yhteistyökumppaneille, perheelle, tyttöystävälle, kaikille. Kiitos. Hei, kiitos haastattelusta. Kiitos teille. Ihan todella paljon menestystä, Matsi. Me nähdään reilun 2 viikon päästä Kareliassa. Siitä lisää myöhemmin. Kiitos.